Ratiska. Verkko puuttuu vielä. Mites tuo penkki niinkö tähän liittyy? Eikö ne kasattuna yleensä tuu nämä hommat? Eikö ne? Huonekaluliikkeessäkin ne. Sullahan nyt kokemusta on siitä. Niin, että pitäis tämmöiset yksinkertaiset hommat kyllä hoitua. Niin, ilman ohjeja. Nehän on ohje kumminkin aina mitä sattuu. Niin. Nehän valehtelee ne kiilaiset ohjeet aina tuolta. On tää niinku kikkustuoli. Ja nytkö lähti? Joo. Vanhalla päällä liikkutonnia. Niin. Joo. Katsokko tulee niitä vanhaakaan tauteja, niin siinä on penkin lämmitinkin. Niin on. Lähtöllä säätyy korkeus sitten. Voi että se on just niin kuin oikein oiristaa ja painaa nappia vai niin se tulee sitten näin. Tää sähkökäyttöinen oikein. On, tietysti. Joo. Et oo. Penkin lämmitys, ettei vanhat varaa vaan kylminen. Vai mitenkä se nyt pitäisi? Mitä varten se En tiedä mitenkä. Niinkö? Ylöspäin painaa tuosta napista tietysti. Niin ylös tai alas, on paras lähteä. Ainakin kiikkaa tänne päin. Paina toiseen päin. Tää pääsee pois sitten. Oho. No niin, otetaan vähän vauhtia. Ootpa nyt semmonen 400 metriä siinä. Ei, sä on sitten tämä... Paina tästä näin. Makuasento päällä. Niin, takapäin vähän. Joo. Joo, no nythän tässä pystyy Niin, takaa ja nyt nostat sitä napilla sen jalkaa vähän. Miten täältä pääsee pois? No sillä napilla. Napilla, niin. Nyt täältä pääsee pois. Joo, vähän virtaa joutuu ottamaan. Oho. Olipa kovaa nyt tullut tuo toffukin tuolla alla. Tätä näet. Oikein. No niin. Napilla se laskee se selkänoja sitten niin sieltä. Tämä ronkka siitä sitten. Se pitäisi olla niinkö... Joo, säätää. Otetaanpa tuosta tuo. Mites tuolla noin kävi? Tää? Onko tuolla niinku parketin hionta kesken vai mikä tuolla on? Minkä? Se kato kuuluu tätä uusinta siivoustekniikkaa, että Eikö? kahviporoilla vähän siivotaan halaa. Jaha. Niin tulee semmonen aroomi. Joo. Mä ajattelin, että se oli täpinoissa tuosta uudesta kiikusta. No, sehän se olikin niinkö.
No niin, täältä sä kenen vaan ottaa sitten päiväunia. Joo. Tuksu tossa jalassa.